No niin, ja tervetuloa meikäläisen Ost-Est-videon, eli ostosten esittelyyn. Kävin tuossa, olipa kielen mulle, kävin tuossa eilettä vähän kylillä. Ja mitä sieltä löytyikään? Kärkkäisellä kävin, sitten kävin siinä vieressä, niin vähän jontikkaan valoa vähän. Katsotaan mitä. Pure Lux Phantom Alpha 60. Mitä täällä paketissa on? Valostoreessa pyörähin. Katsotaan, onko tässä mitään fiksua. Takuu. Siinä on mittoja laitettu. Onko tässä, mitä tässä sanotaan? Asennusohje. Joo. On tuolla nuo johtojen selityksetkin. Semmonen. Tämä nyt on se ihan uutuus työvalo, mitä ne on nyt mainostanut. Niin siinä on tuossa alla. Saa joko oranssiksi tai punaiseksi tuon NS-parkkivaloja. 60 wattia ja mitattu lumeenit, niin mitähän se oli? Että 60 wattia ja mitatut lumeenit, niin mitähän se oli? Olisiko ollut 3400 vai mitä se on? Semmoinen paketti. Ja tässä tuli jo, nykyään tulee tämä, kun on tämä Hitekki liitin. Eikö se on tämmöinen? Joo. Niin tulee tuo vastakappelekin, ettei tarvitse itse mitään pilipalipaskoja viritellä. Nuo vaan kolovata, tuolla olikin onneksi. Oho, ja se selitys noille johtolle, että kummassa se on keltainen ja, tai niinku oranssi ja punainen parkki. Tiukalle meni nämä näiden lisävalojen kanssa, kun tämä näköjään on niinku ollut ihan hyllysä. Kun on tuo kalavo päällä, kun no, kuva ohitte. Otanpa tämä toinen. Joo, tätä on vissi. Tämä on joskus niinku siellä aukastu tämä paketti, kun se sanoi, että toinen piti hakea niitä sieltä valo, mikä studio niillä on, mistä ne kuvailee vissiin niitä juttuja. Kun tässä ei ole tuota kalavua päällä. Tuo on tuo kalavu. Tässä ei. Semmonen. Alkaa jontikalla näkkeä. Nämä tuli siihen vyötärölle. Ja sitten siihen kaveriksi vyötärölle vielä nämä niin osoittaa sille eteen kautta vähän sinne etuviistoon. Ja sitten mä ajattelin, että mä teen telineet siihen, kun siihen kun pienemmässä jontikassa on työvaloina, tai niin siis siinä vyötärövalloilla, eli siinä parkkien takana, siinä on semmoinen muovikotelo, missä on reikä sitten päällä, että siihen saa valon kiinni. Ja tuossa isossa ei ole niitä telineitä, niin 48 € alvi 01 semmoinen teline. Niin vähän tuntuu turha suolaisen hintaiselta, niin pitää itse väserillä pellistä siihen jonkunlaiset telineet. Tässäkin tulee näköjään tämä vastakappale mukana. Näköjään nykyään tulleet. On ihan hyvä. Mun mielestä niissä Ravenissa ei tullut. Vai tuliko? En muista. Voi olla, että tulikin. Ei nyt ole ihan. Aikopa tuo kurkkuimeskelytabletti kuorsuu. Niin sitten siihen sivuille noille alfoille pariksi, niin tämmöset. Mikkähän nämä nyt on nämä mallilta? Pureluxiahan nämä on ja Terrain Black Square Flood 40 wattia. Niin tulee hyvän näköön. IKH:lta kävin kattoo sitten siihen jontikan niin kuin ajovaloiden niin sinne keulamaskiin, siinä nurkassa on niin kuin työvalot. Niihin oli tullut uutuutena ledit
Mutta ei vielä Oulussa ollut hyllyssä niitä, niin pitää tuossa jossakin välissä netistä sitten tilata. Tai sitten odottaa, että niitä tulee hyllytavaraksi. Nyt vielä nekö laittaa, niin sitten kyllä pitäisi eteenpäin nähdä. Sitten yhdet polvisuojat työhousuihin saa laittaa. Sitten ostin toiset polvisuojat, kun mä oon tuossa asentanut pihakivetystä, niin piti käydä hakkee polokkareita, ettei ole polve paskana, kun hallissa oli yhdet joku vittu semmoset saatana molokit, että niissä vaan tuli jalakipieksi, kun piti niitä. Sitten nulle neliömallisille lampuille, niin niille laittaa oma katkaisija, että ne ei toimi yhtä aikaa mutten toisten vyötärövalojen kanssa. Ja sitten vähän Opelin maalipinnalle hyvettiä, kun silloin viime vuonna laittoi sen keräämisen pinnotteen, niin oli tuo keramiksampo loppunut. Sitä tuli vähän läträttyä liikaa tämän kanssa, niin sitä kanssa pullollinen siinä samalla reissulla, kun haki nuo työvalot valostoresta, niin Dödyden puolelta. Sitten kuminuija, kumivasara, saa asennella laattoja. Oli niin raivokosta laattoja asennusta tuossa, että yksi kumivasara meni jo rikki. Saatana. Ja vielä on useita neliöitä hakaattavana, että vittu sinä saa meikäläinen kyllä piestä niitä, vaan nyt pitää lähteä palaamaan. Ja tarroja, miten mä en huomannut. Herran Jumala sentään, elämä muuttui heti kerralla. Pureluksia on mustana ja sitten valakiana. Kyllä nyt elämä hymyilee. Saa tempasta ottaa nämä. En tiedä. Joo. Semmoset ostokset. No niin, naamakarvekin lyheni klipin välissä. Alkoi niin näyttää jollakin jihadistilta, että piti käydä leikkaamassa, kun tuossa tuli keskeytys kuvaamiseen. Niin, mistä mä puhuin? Niin niistä työvalloista. Tämä sattui hyvä tuuri, kun muistin siinä parkkipaikalla, että jollakin on ollut alennuskoodi sinne. Joku 10 pinnaa tai jotakin muuta vastaavaa. Ja sitten mä, että onko se Maunolla vai Piisonin mafialla vai kellä se on. No sitten vähän googlettelin, niin tuossa on jäänyt vähän kohdalla. Niin, juokseva fiksarilla oli 10 pinna alekoodi, niin sen saa siihen niin niiden alennusten päälle vielä. Niin ne neliömalliset lamput, niitä oli niin sitten 20 pinnaa yhteensä aleja. Ja sitten ne alfat, niin 19 pinnaa. Eli kannatti siinä äkkiä verkkokaupan kautta tilaus ja sinne saa ne koodit ja sitten vaan laittaa tätä noutomyymälästä, niin sai hakea suoraan tiskiltä, kun siellä oli jo tilaus sisänsä, niin lampu kouraan kottiin päin. Tässä on tämä meikäläisen laattasavotta. Onko hyvä tassutella siinä? Siihen on nyt vähän naputeltu. Vielä tuon verran tuonne ja ehkä joku, kyllä mä ainakin 3 rivillä vielä jatkan tuonne pitemmälle. Sitten tuohon vielä käytävät. Vielä saa hakata. Vaan välissä pitää paalata. Vähän jätin tästä keskeltä sille ihan hisisti koholle, että tästä kumminkin kuletaan, niin jospa se tästä painuu vähän vielä alemmas. Matalemmaksi. Ei tuu ainakaan lontto. Siihen koi. Käydäänpä nyt kattoo ne valot, tai ne kiinnikehommat, kun se on tuossa ratturin vieressä. Kyllä näissähän ei oo. Tässä on tämä 690, siinä ei oo mitään. Sitten kun mennään tänne pikkupeuran luokse, niin tässä on tämmöset nämä. Tämmönen muovikoppa, mihin tulee sitten tuo lamppu kiinni ja se oli Alviton 48 jotakin. Niin meikän mielestä ihan hisisti kallis on tuommoinen mytikkele. Sitä mä en ymmärrä,
että mikä tässä oikein... Todennäköisesti tuossa toisessa on isompi tämä pakoputki, koska tässä välissä siinä on niinku tosi vähän tilaa. Käyn vaan kattoon tuossa, mutta tässä on kumminkin silleen näppänyt, ei ihan 5 senttiä ottanut, mutta 4 senttiä, jos tätä ei laske. En tiedä, pitääpä ajatella tuota pakoputkia, että onko se tuossa toisessa isompi. On siinä mun mielestä, on siinä isompi tuo putki, paksumpi. Kun tässä on näin vähän tilaa. Niin siihen ei kyllä tuo muovikotelo ei sovi, ei huonostikaan. Sitten kun tässäkään ei ole mitään säätyä mun mielestä. Tuosta on joku vähän titsannut kiinni, joskus mennyt poikki tuo kiinni. Kun tämä on tympiö, kun tämä on kupeera. Niin ei voi ihan suoraa peltiä siihen lätkästä. Tämä pitää vähän leikkiä peltiseppää, että saa nuo muodot siihen kohdalle, että toivottavasti olisi vaarin sepän taitoja jonkun verran veressä. Ei ihan suoralla pellillä. Tähän mä tulin etsiä. Ai jos tuon rattorin vaikka tuohon ja liuoskin pitää tehdä. Täällä on tää ainetta. Onkohan se lähtenyt? Eikö se on massikalle? Massikalle lähtenyt. Tuohon Valtrakotona, kun pitää ottaa sitä hapotin. Ai että. Joo. Olkien paalausta taas vaihteeksi pois. Agronikki nielee karhoa. Tänään sain kesää, ei ollut kamera heti iskussa, niin ei tullut kuvattua, kun oho, oli tippua kädestä. Niin, ekkaa kertaa tälle kesää sain sullojan tukkoon tuosta paalaajasta, että ihmeen kauan siinä menikin, että onnistui moisen tempun tekkeenkö. Oli semmoista ykkössadon heinää, semmoisikin vähän niinku kuivikeheinäksi menneen jo se tavara, niin ahaspäiste ja sitten kun oli mattoperällä lyöty karhot yhteen, niin punnoi siellä päisteessä ja sitten piti vähän silleen mennä toisesta karhosta silleen vitaaseen ohitten, niin sehän repäsi semmoisen saatanan tupon tuonne noukkimen reunaan ja klak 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 klak. Se ensin pyöritteli sen rehumyty semmoisen hyvän kokoisin palluraksi sinne noukkimen nurkkaan ja sitten kerralla runttasi sen tuonne sullojaan, niin se oli kerrasta tukos. Ei tarvinnut ihmetellä. Melko lujahan tuo löi sen rehu sinne, että heinä, että se oli ihan yhtä puuta, kun sitä alkoi sieltä kopistella ja reppiä, mutta onneksi en tiedä miten oli nyt taas niin Agronik-jumalat kohdalla, että tuolla kammella, kun pyörittiin tuolta hammasrattaan päästä, niin oi, kun iso vaihe päällä. Niin sai pakitettua sitä sullojaakin, että suostui pyörimään taaksepäin. Joskus se on ollut silleen, että vähän tuoreemmalla rehulla, kun se lyö jummisen, niin se ei inahakkaan se kampi, kun sitä alkaa vääntää. Toki ja se nyttenkin silleen pumppaamalla, kun sitä vetkutti jonkun aikaa ja sitten meni hyppimään päälle, niin pikkuhiljaa se sieltä antautui, niin sitten ei ollut, kun repi tupo pois ja pisti pyörimään. Kokeilin mä eka, laskin terät alas ja sitten käyttää aina ulosottua päällä. Mutta ei viittinyt sitten, ei, älä sammu. Mutta ei viittinyt sillä sitten sen kauan. Pari kertaa kokkeli, että jos se sattuisi ilman teriä se sitä imasemaan, mutta ei. Heti alkoi räikkä paukkaamaan ja tuntui, että alkaa vielä joku satana ulosoton pakka tästä ratturista luistamaan, että ei pistä paskaksi mitään. Niin. Se olisi hyvä, kun tässäkin on auki ja jos tuo sullojan pohoja, niin se olisi niissä tilanteissa kyllä aivan mahtava. Ei tarvi alkaa
tappelee. Joo. Vähän... Hyvä haukutetta. Vähän tässä kilpaa ajella vesisatteen kanssa. Tuo se on semmosen... suihkepullon pari suihkasua nakkas tuulilassi, että saa nähdä milloin alkaa sattaan. Pistellä nytte muoviin nämä olokipaulut, kun se on tuo kääntäjä tuolla perässä, enkä alkanut sitä reppiä nytten pois, niin ei saa V-paalusissa, kun ne jää pystyyn. Sehän on. Ja niille, jotka ei tiedä, niin paaluhan immee päästä kaiken veden, mitä siihen vaan tulee. Että Lappeella kun se on, niin mä nyt alkoin taas tipottelemaan. Lappeella niin se ei mene sitä kylestä sen vesi samalla läpi. Että oi voi voi, nyt alkoi kyllä ihan oikeasti ripsimään. Derse. Parasta tälleen, kun yksin lapsen kanssa kotona ja kaikkien pitäisi niin kuin mummo ja papankin tehdä hommia. Äiskä on kattomassa PMMP:tä. Saatana. He saas. Niin ei päässyt heti lähtemään tänne. Ei ehtinyt niin paljon paalla. Ennen kuin alkaa saje. Sitten pitää käydä pronaarilla sitten pyörittelyllä. Karhoja täältä että kuivavat. Ja vaikka... Niin. Joo. Semmottiin ja tommottiin. Tuolla tulee ihan oikeesti jo vettä. Voi paska. Nyt on 5 paalu tehtynä, että ei hirviästi kerennyt. On tuo jo paalajan kansi on kostunut. Brrgele. Pääskyset pörrää. Oho. Oi ei. Eipä se kamera saa nävyyn. Alkaa ripsi. Paska. Olisi nyt vielä vähän aikaa kestänyt. Kyllä kohta pitää käydä kokeilemaan tuota karhua, että onko niin on aivan merätty. Eihän tuo oikein enää pölisekään tuo paalaaja. Että... Älä sammu. Joo, nyt näköjään. Nyt repes taivas. Veitän tämä paalu valmiiksi. Ja se oli sitten siinä. Tältä erää. Piip piip. Siitä verkotus ja puotetaan vanha pois. Lastataan.
Noinpa se sinne paketoi. Joo, kyllä nämä nyt on varmasti niin märkiä. Katoppa kun kuvasi ohi. Täpä käydä kädellä kahamassa sinut, että kuin kunniokastu. Joo, ei. Tuolla tulee jo aivan, ettei näy tuonne mettän reunaan, kun on niin sumuusa. Ja märkiä ovat. Se oli siinä. Oho. Oho, oho. Pudota. Tuli heti painavampikin tuosta paalusta. On jo, oli jo aika märkä näköinen. Joo. Tuntuu aina kipaatessa, jos on painavampi paalu, kun kuiva olokipaalu ei niinku... Oho, miten nuit? Kuiva olokipaalu ei tunnu niinku miltään, kun se kippaa sen tuonne tota... Tuolla näkyy tuo pyrstö tuolla perässä, tuo pystyyn kääntäjä, niin siihen kun se aina kopsahtaa, niin olokipaalulla se ei nykäise, mutta heti jos on vähän märempi tai painavempi paalu, niin se aina vähän nykäisee siihen, niin tuntui jo. Oi moi. Ei auta. Nyt on vähän viikonlopun ajan epävakkaista tuo keli, että ei tajan nyt sattua semmosia kelejä, että noin ehtis kuivattaa. Ensi viikkoon menee olkien paalaus. Todennäköisesti. Jos ei ihmeitä tapahdu säätilassa. Muistikiko on taas vähän. Muista ottaa nyt sisälle ja siirtää tiedostot koneelle. Vai eipä siinä. Meikä lähtee ajeleen kotiin ja varmaan aletaan tytön kanssa pelaan pleikkaria. Vähän Crash Bandicootia tai Spyroa. Hyviä vanhoja pelejä. Toki remasterit versioita. Ne on ollut nyt kovassa huusa, kun se on löytynyt se, tai se ite pelaan oikein sit sille. Oi, kun meni tuonne. Tai pelataan riippuen, että kumpi haluaa pelata, että se on, jos tytär haluaa pellalla, niin se on vielä semmoista pellailua, että sille kun laittaa YouTubesta jonkun videon päälle sieltä pelistä, niin se ottaa ohjaimen kätteen ja mukaan ohjailee itse mielissään pelaa sillä lailla menemään sitä peliä. Ei mitään, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Moro!